Globaali kiinteistö- ja rakentamisalahan käyttää vuosittain yli 1/3 luonnonvaroista. Rakentaminen on vahvasti keskittynyt kaupunkeihin ja kaupungistumiskehitys ei ainakaan ole vähenemässä, joten kaupungeilla on suuri vastuu, mutta myös hyvät mahdollisuudet ohjata rakentamista kestävämpään suuntaan. Kaupungit hallinnoi itse isoja kiinteistömassoja, mutta niillä on mahdollisuudet vaikuttaa myös muuhun rakentamiseen omalla alueellaan, esimerkiksi hankintojen, kaavoituksen ja erilaisten strategioiden kautta. Kiertotaloutta tarvitaan. Rakennettu ympäristö on keskeisiä päästöjen aiheuttajia ja luonnonvarojen kuluttajia, mutta on myös hyviä keinoja kiertotalouden edistämiseen rakennuksen elinkaaren eri vaiheissa. Kunnilla on tässä avainrooli. Uusi rakentamislaki parantaa merkittävästi edellytyksiä kiertotalouden toteutumiselle rakennetussa ympäristössä. Laki nostaa esille rakennuksen elinkaariominaisuudet, jotka tukevat rakennuksen pitkäikäisyyttä edellyttämällä uudisrakennuksilta muunneltavuutta sekä rakennusosilta uudelleenkäytettävyyttä. Kunnallisen päätöksenteon tulee perustua tietoon. Meillä on jo riittävä tieteellinen tietopohja, jota muun muassa Tampereen yliopisto on ollut mukana muodostamassa tässä Circuit-hankkeessa monesta kiertotalouden osa-alueesta. Ja tätä tietopohjaa voidaan käyttää kunnallisen päätöksenteon tukena. Me tiedetään esimerkiksi, että rakennusten ja rakennusosien uudelleenkäyttö on vähähiilisempää kuin uusien vastaavien rakentaminen. Circuit-hankkeessa tehty tutkimus antaa tästä monia hyviä esimerkkejä. Niitä tuloksia voidaan käyttää hyödyksi, kun kunnat asettavat kiertotalouden tavoitteita. Vantaalla on sattu tosi hyvin tämä Circuit-hanke tämä samaan aikaan, kun kaupungille valmistui uusi valtuustostrategia. Me pystyttiin hyödyntämään sitten Circuit-hankkeessa tuotettuja indikaattoreita ja toimenpiteitä, joita tuotiinkin sinne itse asiassa aika suoraan. Ja tämän kaupunkistrategian yhtenä strategisena ohjelmana on resurssiviisauden tiekartta, jonne rakennettiin sitten oma kaista, jossa on kiertotalous yhtenä tärkeänä teemana. Esimerkiksi meillä kaavoitetaan sellaisia alueita, missä on jo olemassa olevaa rakennuskantaa, niin siellä tullaan miettimään keinoja, että miten voitaisiin säilyttää näitä rakennuksia. Eli jonkunlaista arviointia tullaan jatkossa kehittämään, että kannattaako jotain rakennusta purkaa vai kannattaako se säilyttää korjaamalla, muuttamalla käyttötarkoitusta esimerkiksi. Tässä selkäni takana näkyy yksi konkreettinen esimerkki, missä vanhoja Kansallisteatterin tiiliä on käytetty uudelleen tässä koulun varastorakennuksessa. Tällaista toimintaa pyritään lisäämään ja löytämään näitä kohteita entistä enemmän, että missä voitaisiin käyttää jotain vanhaa uudestaan. Kaupunginosan suunnittelussa haemme ratkaisuja kokonaisten rakennusosien uudelleenkäyttöön. Järjestetyssä muotoilukilpailussa mietittiin purettujen hallien rakennusosille uusia käyttökohteita. Purkurakoiden hankintakriteerien avulla edistetään materiaalien kiertotaloutta. Esimerkiksi purkubetonin hyödyntäminen infran rakentamisessa korvaa luonnonkiven murskeiden käyttöä. Päästöttömät työmaat Green Dealissä käytetään infraurakoiden kilpailutuksessa hankintakriteerinä vähäpäästöisempiä työmaakoneita ja kuljetuskalustoa. Helsingin kaupunginhallitus hyväksyi tänä kesänä Helsingin päivitetyn kierto- ja jakamistalouden toimenpideohjelman. Rakentaminen on suurin teema tässä meidän kierto- ja jakamistalouden toimenpideohjelmassa. Rakentamisen toimenpiteet lähtee sieltä maankäytön suunnittelusta ja kaavoituksesta edelleen sinne konkreettiseen rakentamiseen ja purkamiseen saakka. Tavoitteet on asetettu vuoteen 2035 ja ajatuksena on, että toimenpideohjelmaa päivitetään vähintäänkin muutaman vuoden välein sitä mukaan, kun meidän käytännöt kehittyy, osaaminen lisääntyy. Meillä on meneillään useita erilaisia suunnitteluvaiheessa olevia pilottihankkeita. Esimerkiksi sellaisia hankkeita, joissa puretaan ja rakennetaan uusi rakennus samalle tontille. Kartoitetaan, onko siinä purkukohteessa potentiaalisia uudelleen käytettäviä rakennusosia. Me ollaan myös asetettu elinkaarihankkeiden kilpailutuksissa kiertotalouskriteereitä. Esimerkiksi yhdessä hankkeessa, jossa rakennetaan uusi koulu, vaadittiin rakennusosien uudelleenkäyttöä. Ensimmäiset askeleet on jo otettu ja tästä on tosi hyvä jatkaa. Jokainen uudelleen käytetty rakennusosa ja kierrätetty materiaali on tärkeitä askeleita kohti resurssitehokkaampaa kaupunkia. Tietysti toivotaan, että kaikki kaupungit lähtisivät mukaan ja toimisivat suunnannäyttäjinä rakennusalan muille toimijoille. Nyt olemme siirtymässä kohti sellaista maailmaa, jossa rakentaminen ei enää ehkä tarkoita luonnonvarojen tuhlaamista, vaan resurssien järkevää hyödyntämistä.
Rakentamisen kiertotalous on hyvä keino olla konkreettisesti mukana tekemässä tätä muutosta.